Kiitoksia siitä. Oli siinä vähän joukossa muutakin kuin randomin megavoimia. Siinä oli vanha kunnon köyhyyttä, povertyä on DBOn biisi itse asiassa. Ja, no niin, on tuo ihmismätä, joka oli viimeinenkin. Terveisiä. Joo, sitten viimeinen on melkoinen sekasotku. Sanotaan vaikka, että se on matka myrsky silmään ja takaisin. Ja alussa saattaa jollekin tuttu biisi. Katsotaan, osataanko me sitä soittaa, me tänään sovitettiin.